Nyt tois on vähän huono vastaamaan. Tää on nyt niinku filmitaineita. On voiko olla ankeamman näköistä eläintä. Niin. Tuossa kesällä oli niin kaunista tuo. No voi olla sitten, kun nuo kaikki vihreä kuolee pois, vielä ankeammin. Joo, mikä on tänään ollut, että on niin syksinen ilma, että ihan kauhean, että mä susittelen. On niin värikästä. Mä oon jotenkin syvässä näköä. No on meillä pihalla yksi pihlaja, mikä on punainen. Niin vaahterakin on meillä. Eikö pihlaja, mutta niin pieniä. Yhtään varmaan kaivaa itsensä sieltä alas alikseen. No kun siihen jää toi ranta tolleen tuossa kaulan väliin, että sinne kaivaa sieltä. Se juoksi sieltä jo, siellä jo äsken sen näköisesti, että haluaa kotiin. Täällä on siellä. Eikö minä ois missään ensi viikolla kun pisää? Ei kun ei nyt vaan pitäis